Tervetuloa jälleen Penkala-kanavan matkaan. Kotimainen rallikausi alkaa perinteisellä Arctic Lapland rallilla, josta on jo avauspäivän erikoiskokeet ajettu. Käydään katsomassa pieni kooste päivän tapahtumista. Miika, mitäs Rovaniemellä on tänään tapahtunut? Täällä Rovaniemellä on ollut vauhdikas päivä, mutta mennään pidemmittä puheitta katsoa, mitä se päivä sisälsi. Mites Jaki, toi Skoda istuu taas ketään? No hieno autohan se on, siitä ei pääse mihinkään, että se enää uusin tietysti versio on, mutta hyvältä se tuntuu tossa, mitä ollaan tästä ajettu. Ne pari ekaa maistu. Oli aika vaisua oli, että siis auto toimii kyllä hyvin, oli hienossa kunnossa se ykköspätkän tiekin, että se oli paljon paremmassa kunnossa mitä niinku odotettiin, että siellä oli hyvä jääpinta, mutta varovaista on ajaminen, että paljon pitää kyllä kiristää. Rohkeus ja tuntuma kehittyy koko ajan. No toivotaan, näin toivotaan ainakin, että jos ei kehity, niin sit ei kuule hyvin, mutta koitetaan parantaa, joo, se oli vaikea alku ja varovainen alku. Ongelmia. Ihan hyvin meni. Ei isoja virheitä eikä mitään muuta kuin kommelusta. Uskoitko sä, että näin se voisi mennä, vaikka auto ei ole ihan uusimmasta päästä? En, koska mä vähän ajattelin, että ne on kuitenkin täällä niin paljon ajanut salot ja asumaan ja kaikki, että ne menis täällä oikeasti kovasti. Ja meneehän ne kovasti. En mä nyt sano, että hiljaa ajetaan nytkään, mutta yllättää, että pystyn tolleenkin pistämään kampoon. Onko huomenna yhtään erilainen pätkiltä kuin tää päivä? Mä en muista noita pätkiä yhtään, niin mun on vaikea sanoa. Niin pitää uskoa nuo. Niin. Paska päivä, mutta tulipa haajaltua. Että en mä tiedä. Eka pätkä oli ihan ok. Sitten tuli vähän sähläiltyä. Ekalla. Ja mua oikeastaan molemmilla Mäntyvaaran pätkillä. No, Kaihuavaara oli aika pöperöinen. Siellä nyt hävittiin ihan hemmetisti. Ja ehkä toi Siikakämän toinen tai Kivalo niin meni ihan ok. Mutta paljon jäädään. Ei siinä auta. Vähän sillä on hankala nauttia. Niin sanoit, että kuulit nuotin väärin, eli ei ollut mikään yliyrittämistilanne ollenkaan. Ei ollut. Kyllä niin kuin ihan kaksi vaihetta liian kovaa yritettiin mennä mutkaan, ja sitten kun tajusin, että nyt on eri mutka, mitä oli ajatellut, niin sitten oli myöhäistä enää, että koitin pelastaa, mutta ei penkka pitänyt ihan niin paljon, että olisi pysynyt pyörillä. Onko huominen sitten niin kuin hyviä pätkäaikoja vaan ja tuntumaa? Joo, tuntumaa koitetaan. Saa itse luottamus takaisin ja saa hyviä pätkäaikoja ja kerätä kilometrejä, niin se on huomisen tavoite.
No niin. Oliko runkia? Oli, oli. Oliko hyvää runkia? Heikki puuhu. Meidän Heikki. Nostitko sä sen tielle? En mä ihan kerennyt. Tai se lähti omia aikojaan karkuun. Kyllä, kyllä. Yritin mennä, juoksin perässä. No ihan hauskaa on ollut kyllä kieltämättä, että vähän katseltu, käyty katsoa, miten kaverit on laskenut ja paljon tuttuja ollut penkalla, ollaan oltu isolla ryhmällä ja passattu makkaraa ja arvostanut toisten suorituksia. Mites Laurin suoritus ekassa Skoda-kisassa? Ihan hyvin. Ihan siis niin kuin periaatteessa mun mielestä odotusten mukana ja jopa ehkä arvo jopa parempikin välillä, että kuitenkin, että kun ei ole paljon kokemusta ja tarkoitus yleensäkin vähän niin kuin silleen nätillä aloituksella aloittaa, niin siihen nähden mennyt oikein hyvin. Minkälainen päivä tämä oli? No kyllä tämä päivä oli opettavainen ja mun mielestä ihan hyvä, että oli kaiken näköistä olosuhdetta, vähän oli pöperyä ja lumisadetta ja jouduttiin ajan valoilla pölyä vasten, mutta ihan mukava. Tuntuu siltä, että luottamus riittää nostaa kyytiä jo huomenna? Mahdollisesti, mutta ei lähdetä ihan liikaa kuitenkaan, että katsotaan vähän se oman fiiliksen mukaan ja mikä saadaan tatsi päälle, niin varmaan se on kaikista parhain tässä tilanteessa. Mutta